tultiin Antti Kalliosaaren kanssa katsoa uutta Active Targetia. Tänään Active Targetin julkaisupäivä. Me ollaan täällä vesillä testaamassa uutta AT2. Nyt mennään katsoa, miltä se näyttää. Kun etsitään niitä kaloja, niin mehän oltaisiin voitu totta kai laittaa esimerkiksi parikin noita aktiivitarketteja tuohon setupiin kiinni. Nythän meillä on tämä yksi vaan käytössä, koska tämä on ihan uusi tuttavuus. Itse asiassa huomenna 1.12. on aktiivitarket 2. julkistus. Ja tässä on, teillä on nyt yksi aktiivitarketti, mikä kiertää tässä testissä ja käytössä Suomessa. Kyllä. Mutta meillä on kaksi näyttöä, niin mehän voitaisiin totta kai molempiin laittaa Active Target, jos me haluttaisiin. Mutta nyt te uudessa Active Target 2:ssahan me pystytään ehkä laittamaan myös samaa näyttöä molemmat, eikö? Kyllä, eli tietysti se mikä on tärkeä, niin vaikka siellä on kaksi samanlaista anturia nakuttaa samalla taajuudella, niin me saadaan täysin häiriötöntä kuvaa niistä, mikä on, oli ne sitten yhdistetty yhteen näyttöön tai eri näyttöihin. Joo. Saadaan käytetty ihan niin kuin samalla lailla kuin Active Target 1, eli toinen vaikka eteenpäin moodi ja toinen scoutti moodi, tai sitten me saadaan yhdistettyä ne samaan kuvaan esimerkiksi siten, että meillä on scoutti moodi ja se on sitten 270 astetta, eli siihen tulee kahden anturin. Ja silloin se limittää sen kuvan, että siinä ei ole niin sanotusti mitään seinää niin sanotusti niiden kuvien välissä, vaan se yhdistää ne kuvat. Se yhdistää ne kuvat, eli se näkyy yhdellä näkymällä, melkein täysympyrä. Kaikki, jotka on käyttänyt live-laitteita useampaa live-anturia samassa veneessä, tietää se häiriön määrä, mikä siitä tulee. Eli niin sanotusti pinnit menee päällekkäin ja ne saa vähän toisistaan niin kuin ylimääräisiä signaaleita. Kyllä. Se on nyt poistunut, eli se pystyy stemmaamaan ne pinnit yhteen, että niitä ei tule niin sanotusti niitä turhia pusseja, eikö? Just näin, eli se on täysin. Siellä on pingisynkkäys olemassa, minkä avulla sitten saadaan ne lähettää. Lähetykset on siten, että ne ei mene päällekkäin ja saadaan se kuva sitten täysin häiriöttömäksi. Ja tulee takaa, tulee toinen. Joo, lähti tuolta makoilipohjassa ja hienosti kaksi hauki haukea. Jono. Joo, kaksi haukea on hienosti perässä. Nyt olisi tärkeää saada tosiaankin niin omalle kummalle se iskurefleksi tulemaan. Molemmat tulee edelleenkin perässä. Tämä tulee aika vauhilla tää takimmainen. Yritetään saada pieni refleksi siihen, että se haluaa ottaa se. Käänty pois. Kato. Mitä sieltä tulee? Ei sieltä tule. Komeet ahveniin perässä. Ahveni nyt lähti perään. Eli sieltä tulee sitten HDS Pro tulee nyt. Joo. Uudet näytöt. HDS Pro-sarja julkaistaan samalla Active Target 2 kanssa. Sitten siinä HDS Prossahan siinä tulee mukana uudistettu Active Image Anturi. Siinä Active Image Anturissa on aikaisemminkin ollut jo Face Reveal-toiminta, mikä laittaa sen niin sanotusti 2D-kuvan siihen DSI-kuvan päälle. Mutta nyt tässä uudessa HDS Prossa ja uudessa Active Image Anturissa niin se Face Reveal-toiminto saadaan tosiaankin sinne viistokaikuluotaimen puolelle, mikä helpottaa sitten kalojen tunnistamista sieltä viistokaikuluotaimesta. Tähänkin asti asiakkaat on monesti sanonut, että kun ei tunnista sieltä, tietysti isommat kalat on helpompi tunnistaa, varsinkin kun tulee ne isommat varjot sinne viistoon, mutta pienempien kalojen kanssa se ongelma. Nyt se Fish Reveal-toiminto saadaan siihen viiston päälle myös. Ihan samalla tavalla kuin saadaan se siinä DSI-kuvan muodossa myös. Mutta sehän vaatii HDS Pro, niin se vaatii sen uuden boksin sille Fish Reveal-anturille, eikö? Joo, eli S3100 boksin vaatii, jos haluaa Fish Reveal-toimintoa sitten viistopuolella käyttää. Joo. Samalla boksillahan me saadaan sitten vietyä vanhemman mallisarjan HDS Liveen, saadaan se uusi AI HD
anturi. Joo. Toki fishreveal ominaisuutta ei saada siihen liveen vietyä, mutta saadaan se uusi megataajuuksinen viisto saadaan sitten vietyä. Joo. Kuitenkin HDS-liveenkin myös. Mä oon etukäteen nyt nähnyt ennen tätä, kun tää on julkistettu, niin kuvia esimerkiksi siitä megataajuudesta. Niin sehän on todella makea. Se tekee sit kuvasta ihan äärettömän tarkkaa. Et nyt päästään Louransenkin osalta siihen, että päästään nyt puhumaan korkeista taajuuksista, mitkä piirtää tosi yksityiskohtaisesti ja tarkkaa kuvaa sit pohjasta. Et vaikka se ei niin sanotusti, se Fish Review-toiminto ei olisi se juttu, mitä haluaa niin sanotusti käyttää, niin varsinkin se megataajuus on semmoinen, mikä kannattaa HDS-live-laitteisiin niin kuin lisätä, jos vaan mahdollista. Just näin, itsekin pääsin näkemään sitä ja kyllä se on tosi siistiä kuvaa ja tarkkaa. Pystyy helposti löytämään, muun muassa mereltä löydettiin ahvenparvia tosi hienosti sillä. Mutta HDS-livehän itsessään, se näyttösarja, niin sehän ei poistu, vaikka silloin niin sanotusti rajukin hintatroppi tullut tässä. Ja meilläkin ne on kampanja sekä 9 että 12 ja myös 16 tuumaset. Mutta sehän ei poistu se HDS-livesarja mihinkään, eli sehän jatkuu edelleenkin. Ja se on ihan täysin validi tuote. Ja mun mielestä HDS-live on yksi markkinoiden parhaimmista yleisnäytöistä. Joo, eli se jää siihen rinnalle elämään ja varmasti palvelee montaa peruskalastajaa todella hyvin. Sitten on tietysti ne, ketkä haluaa viiä seuraavalle tasolle, niin saa just se Fish Revealin vaikka Pro mukana sitten. Ja HDS-livehän ja Elite FS-laitteet, niin nehän tukee myös sitten uutta Active Target 2, eikö? Mutta siinä on sitten vaan se, että ainoastaan HDS Proossa niin se Active Target 2 kuva saadaan limitettyä kahdella anturilla yhteen. HDS Livessä se ei toteudu. Joo, eli nämä ominaisuudet tulee sitten just sinne Proohon. Vaikka anturi itsessään käykin, niin sitten nämä lisäominaisuudet, kuten just 15 se Fish Reveal ja sitten Active Target 2 kuvan yhdistäminen, ne tulee vaan sinne Proohon ainoastaan saataville. Ja HDS Proossa on nyt uutuutena on sitten se 10-tuumainen koko. Aikaisemmin on ollut samalla tavalla 9, 12 ja 16. Nyt sinne väliin tulee sitten 10-tuumainen koko, mikä lisää sit sitä monipuolisuutta siihen eri laitevalikoimaan. Nyt siellä on keskellä täkyparvea, niin on hyvän kokoinen hauki. Ja mä yritän tosiaankin, se on vähän huono, kun se on taas niin lähellä pintaa, mutta katsotaan, jos me saatais se reagoimaan. Vähän kiinnostuu, lähtee perään. Nyt pitäisi tulla. Tulee toinen. Joo, siellä. Pitkälle se odotutti. Saatiinko me joku tila? Ja irti. Putos vielä. Oli sen verran varovainen Otto. Se oli aika lujaa tuli, mutta vaikka tommosella vauhdilla tuli, niin himmas kuitenkin vähän ennen uistinta vissiin ja antoi aika pienen tärpin. Eli selkeästi varovaisella päällä. Mutta oli hyvä kokoinen hauki. Oli voimaa niin sanotusti takana. Ja se oli taas suoraan siellä täkyparven käytännössä keskellä. Eli se oli jo valmiiksi ruokailemassa. Se oli siellä, missä oli evästäkin. Se on pilkki. Se on varmaan tuo. Joo. Siinä on sitten. Tää ei ollut taas se. Tää oli pienempi. Oli varovaista. Tosi varovaista vissi. Tulee uudestaan. Niin. Olisi nyt ollut se isompi sieltä. No. Tää oli vähän snadi. Tää oli snadi, mutta... Saatiin kala. Merihauki. No, ihan hyvän kokoinen. Siinä on parikin hyvää näköjään. Joo. Hienosti kalat oli siinä täkyparven seassa. Otetaan suusheitto. Ne on kovassa liikkeessä. Noi hauet. No, selkeästi ruokailemassa siinä. No, tässä on hirveät määrät täkyy näköjään, niin ne on täällä seassa. Se on siinä kääntyy just. Ruvetapa siitä. Ja tässä on just se, että kala kun on tämmöisessä liikkeessä, niin tosi vaikea on esimerkiksi päästä pudottaa sen päälle. Joudutaan käytännössä niin kuin, siinä mielessä jo vähän sokkonakin pelaamaan, että mä pudotan suoraan tuonne täkyparven keskelle sen
just näin. Iski näköjään, siitä tulee. Iski kyllä täkyparveen, mutta iski ei viehe. Samaan parveen iski, samaan missä parveen oli viehe, iski. Mutta tota, selkeästi syömässä, että siinä on nyt aktiivinen kala kyllä. Saadaan vaan hyvin kohille se. Niin. Nyt se on siinä, nyt kun sä heität. Mä pidän sen siinä. Nyt heitän niin. Niin. Nyt kepin osoittamaan suuntaan 17 metriä. No ihan hyvä. Nyt se varmaan näkee jos. Nyt se vähän, näkee, vähän tapahtui silleen, että ihan kuin olisi aistinut. Ihan ok kalan näköinen. Ai ai ai. Kyllä se selkeästi näki, se nousi sieltä sen muutaman metrin tulee jo. Pidetään uudestaan vielä. Meni kaveri takiparven läpi. Tästä tiedä, missä se tuolla on. Tuolla on murikko. Mitäs ne suurimmat muutokset on nyt? Active kakkosen ja perinteisen vene edellisen Active Targetin kanssa. Eli Active Target kakkosessa ollaan saatu varsinkin scout-moodissa elementtien rajat tosi pieneen. Eli ne on selkeä kehitys, eli kiteiden sijoittelulla ollaan pystytty vaikuttamaan siihen suuresti. Saatu enemmän kantamaa, saatu lisää tarkkuutta. Pystytään sitten helpommin tunnistamaan kala jo tuolta kauempaa kalan profiilista, että mikä kala kyseessä mahdollisesti. Vanhakin, aikaisempikin AT2, niin tämä Active Target niin oli tosi hyvä. Joo, ja, se oli. Ja tähän uuteen AT2 niin on kyllä tullut lisää kantamaan just se, että tuon kalan pystyy erottelemaan huomattavasti kauempaa kuin mikä siinä aikaisemmassa oli. Et siinä mielessä niin suuntahan on tosi, tosi oikea. Ja se niin tärkeä asia oikeastaan, mikä me tarvitaankin näissä laitteissa, on se, että meiltä löytyy sille kantamaan sille tota, näytölle enemmän, jotta me pystytään isompaa aluetta käymään läpi. Just näin. Eli ja siihen ollaan vastattu just siihen kysyntään, mikä on. Kaikki, ketkä täsmää, niin tietää, mitkä siinä on ne tärkeimmät kohdat ja niihin ollaan sitten pyritty panostamaan. Paljon sun mielestä on sitten se pituus, mikä olisi niinku hyvä olla, että näkee, niin kuinka pitkälle pitäisi se range yltää? No se on tietysti, että näyttökokohan nyt jossain vaiheessa rajoittaa sitä hommaa. Mitä sieltä pystyy sitten enää, kuinka pieneksi menee sitten kohteet, mutta itse mä oon käyttänyt vielä sitä 3-40. Ja tietysti mitä isompi ruutu, niin sitä helpompi sitä on, mutta siihen on tottunut hyvin ja totta kai sitä voisi varmaan vieläkin pidemmälle, mutta se nyt on aika semmoinen niin kuin käytännöllinen. Vaan se tietysti, jos sitten range on liikaakin, niin kyllähän se niin kuin vaikeuttaa jo sitten sitä, se alkaa kohteet olla tosi niin pieniä ja sitten toisekseen informaatiokin alkaa olla aika paljon. Joo, siellä alkaa olla paljon ja silloin se menee äkkiä sit vähän vaikeaksi tulkita. Ja se ei sit enää tietysti vastaa siihen palvelesta käyttötarkoitusta. Tähän aikaan vuodesta, kun ollaan marraskuun ihan lopussa, niin tähän aikaan vuodesta ei tää valoisuuden määrä on niin hirvittävän suuri. Ja nyt alkaa pikkuhiljaa hämärtää ja kohta kääntyy illaksi, niin mekin lähdetään suuntaan nyt tuonne kohti ramppia. Päivä olisi totta kai voinut olla kalasampi, enemmän olisi voinut saada kalaa. Nyt on tosiaankin täytyy muistaa, että ollaan marraskuun aivan lopussa. Mut me nähtiin todella paljon kaloja. Ja hyviä kaloja. Oli. Me saatiin hyvää materiaalia tuosta uudesta Active Target 2. Ja oli tosi makea nähdä niitä fisuja, miten paljon siellä oli. Ja näkyy välivedessä heti seuraava. Iso. Pakkohan tää nyt on heittää. Kokeillaan vielä. Kerta kielon päälle. Se olisi varsinkin hyvä niin kuin lopettaa tämmöiseen kohtaan tämä spiikki. Mutta tähän aikaan vuodesta kalat ei tosiaankaan ole mitenkään helppoa. Ne on tosi varovaisia arkoja. Vaikka nähtiin, että ne paljon oli täkyparvien luona ja söi täkyä tosi voimakkaasti, niin silti niiden ottihalut oli meidän vieheisiin nähden niin aika huonot. Mutta katsotaan jos saatais vielä viimeinen mahis. Viimeinen mahis, koska nyt ollaan oikeasti menossa ihan suoraan tonne
ramppia kohde. Käyttäytyy vähän eri lailla kuin noin muut, että tässä voisi olla tietysti. Kääntyy hienosti. Nyt vaan kun saatais se iskurefleksi siihen. Jos noin. Joo, irti! Onne, ne on varovaisia näköjään. No. Mut siinä oli heti erilainen tilanne, se oli ihan eri tyyppinen tilanne, oli. Mutta tota, läheltä piti läheltä. Tilanne. Ja useampi on ollut nyt tommonen, että et tulee kyllä perässä ja iskee kiinni, mutta ei, isku ei tosiaankaan ole mikään semmonen, että voisi sanoa räjähtäväksi, että nyt halutaan ei, ottaa. Ei tuu minkäänlaista purttia oikein siihen perään, ne vähän niinku hiipii siihen ja pikkusen näykkää pyydystä. Mitä tehdään ja sit sen jälkeen niin tota... Niin kuin tääkin kala, niin yhden kerran se antoi ja seuraava kerran nyt vaan ui pois.